joutunut elää tämmöisessä vammaismaailmassa arvon takia, mun pojan takia. Ja mä myös täytyy myöntää, että koko matkaani meillä on ollut hyvin kivistä, mitä tulee yhteiskunnan tukiin. Mutta mä en olisi ikinä uskonut, että mä joudun tällaista kylttiä kantaa jossain eduskuntatalon takana, että apua. Aikoinaan puhuttiin siitä, että Suomessa on alle 65-vuotiaita vammaisia joku 20 000. Ja heistä pidetään hyvä huoli. Ja edelleen se määrä sitä varmaan ei noussut niistä alle 65-vuotiaista. Mutta nyt kun Suomi alkaa raihantua ja vanhentua, pitäähän meidän pitää huoli kaikista. Että nyt kun on jo se, että jos on vaikka poliovammainen ihminen, hän täyttää 65 ja hän on siihen saakka ollut koko ajan kuntoutuksessa, koska hän tarvii sitä spastisuuden takia, lihastensa takia, niin hän sanoo, että ei, et sä saa enää kuntoutusta, sä oot täyttänyt 65. Että Suomi, tämä hyvinvointi, valtion tapa tulkita lakeja ja olla heikomman puolella on mun mielestä tosi kiero. Ei siinä olla heikomman puolella. Mä tiedän minkä puolella siinä ollaan, kun esimerkiksi ihmisiltä viedään kuntoutus. Esimerkiksi sillä tavalla, että nyt tehdään taksimatka niin kalliiksi, että vammainen ja vanhus, eläkeläinen ei enää voi lähteä kuntoutukseen. Tällaista viestiä mä sain vammaisilta, kun mä kysyin heiltä, että mistä mä täällä puhun. Eli kun ei eriytetty sitä eläkeläisten lakia, eläkeläisten asumistukea, siitä yleistä asumistuesta, sen ikään kuin annettiin olla. Minä heti ajattelin, mä oon tullut niin kyyniseksi, että kyllä se jollain tavalla viedään. Ja se viedään sillä, että nostetaan tosiaan polimaksuja ja muita niin 30%. Eihän siinä enää sitten vammaiset helposti saattaa tarvita paljonkin just tällaisia palveluja. Ei heillä enää varaa mennä lääkäriin. Ja eikä siinäkään ole mitään järkeä, että ihminen, joka ei ole itse aiheuttanut omaa tilansa esimerkiksi, tai hän ei voi itse parantaa omia mahdollisuuksia, niin hänelle jätetään vain se, että sinä elät päivästä päivään. Eihän se niin mene, että sinä selviydyt jotenkin päivästä päivään. Pitäähän sun saada myös niin kuin elää omaa arkeesi ja kokea, että sinä olet arvokas ihminen. Nythän tässä käy niin, että kaikki me täällä kohta, en mä tiedä mitä me sitten ollaan, kun meitä riisutaan ihmisyys. Anteeksi vaan, mulle tulee mieleen 30-luvun Saksa. En voi sille mitään. Että kaikki leikkaukset koskevat kaikista eniten vammaisiin. Ja kaikki tämmöiset niin kuin sähköveron nostot ja mitä näitä on, kiinteistöveron nostoja, kaikki tämä, se koskee heti palveluasuntoihin, se koskee heti vammaisiin ja kaikista luiten juuri vammaisiin, joiden elämä on joka päivä taistelua jo sinänsä. Että ei anneta periksi, ei. Kiitos.